edelleen hyvää iltapäivää, hyvät naiset ja herrat. Tämä on nyt mun näyttely, mikä on toinen näyttely kautta aikojen Kööpenhaminassa. Ja nämä työt perustuu pääasiallisesti mun omaan kokoelmaan. Ja tämä on kaksiosainen sillä tavalla, että tässä on figuratiivisia töitä ja tässä on abstrakteja töitä. Ja mä oon nyt tämmönen tarinan kertoja, joka tarvitsee tarinoita joka tulan taakse. Että mitä mä teen ja mihin se perustuu. Ja tällä tavalla mä askarun nämä asiat. Ja tässä mun takana on nyt tämmönen kalastusmies esimerkki, joka on voittanut yhden kalastuskilpailun ja se tuulas. Se täytti sen kalan kivillä, sen vatsan, jotta se on painavampi. Sillä tavalla se voitti. Sitten mä ajattelin, että tämähän on loistava asia, että sehän näkee sen silmä ja kasvu ilmeistään, että hän on tehnyt jotain vilppiä. Ja siksi mä halusin suurentaa sen kalan vielä suuremmaksi. Ja nämä perustuu kuvamateriaaliin, että mä kerään eri aikakausilta. Tässä on tämmöinen leivi, joka oli 60-luvun Koffin olutmainoksessa toisen leivin kanssa. Ja sitten mä ajattelin, että aika hurja, että jos me katsotaan näitä olutmainoksia tänä päivänä, niin se on semmoinen elementti, joka on eri kaltainen kuin mitä se on. Mitä silloin oli, mitä tänä päivänä. Ja ylipäätänsä tämmöinen vanhempi nainen ei ole mun mielestä niin suuri olutystävä. Ja sitten mä ajattelin, että tämä pitää muuttaa, niin nyt hän on juonut niin paljon olutta. Mä käyn lääkärille ja lääkäri sanoi, että nyt lopeta se olutjuominen ja siirry punaviiniin ja yksi lasi päivässä. Ja se on tällaisia asioita, mitä mä tarvitsen tehdäkseni. Mutta tässä on tietysti myöskin se, että mä oon suomalainen. Mun pitää maalata puille, koska Suomessa on paljon puita. Näin mulle Saksassa sanottiin. Siksi mä käytän tällaista puupaneelia, joka on siinä hyvä, että se kestää piirtämisen ja maalaamisen. Ja se on niin kuin mun lähtökohtana. Plus se, että sen puun väri on se sama, mikä ihon väri on. Ihon väri on. Ja ihonväriä on muuta. Mutta tässä on sellaisia asioita, että mitkä mä haluan ottaa mukaan. Ja nämä on harkitusti timpurilla sahakko siihen muotoon, niin kuin mä haluan, missä mä saan näin puussävy ja kaikki niin kuin viivat jo siinä niin kuin mukana, kun mä tilaan niitä, että mä hahmotan niitä töitä jo siinä tilatessa näitä puuja. Ja kaikista joissa nämä puuja ei ole näkyvissä, mutta se struktuuri on kumminkin se sama. Ja tämä on itse asiassa semmoinen pakkausmateriaali, mihin rakennettiin näitä arkkuja, missä taidetta kuljetettiin. Tämä on ollut puumateriaali, joka on aina saanut olla mukana kaikissa näyttelyissä, mutta ei koskaan esitä. Siitä se ideoitu sinne. Sitten nämä toiset työt, jotka on täällä. Elävyyden, mikä puissa on, mukaan huomioon. Puissa on tietty määrä rasvaa ja täällä onko se tihko, se nimi, se lima, mikä tulee tehtyä. Niissä on eri rasvapitoisuus, joka sitoo sen tussin eri tavalla kuin jos on tihkapaikkaisia osia puussa. Niin, näitä mä haluaisin ottaa niin mukaan siihen mallaukseen, koska mä tykkään siitä, että mitä kaikkea saa ilmaiseksi ja minkälainen yhteistyö tämä on niin materiaalin kanssa. Mä perehdyn hirveän paljon materiaalia. Nyt yksi kysymys. No, haluatko kertoa tuosta päätaulusta, se joka on tässä kutsunut? No se oli semmoinen välityö, joka sittenkin yhtäkkiä tuli yksi tärkeäksi työksi, koska siinä on se ajatus, joka on mitä mä tarvitsen taiteilijana, että mulla on myöskin harrastuksena se, että mä maalaan. Ja mä katson, mitä tulee ilman, että siitä pitää tulla jotakin.
että mulla on niinku pakko siinä, että mä rakennan nämä työt, että ne tulee näyttelyyn. No mä katson sitä. Joskus maalaukset on vaan paljon viisaampia kuin minä. Ja mä katson, mitä, se, mitä yllätyksiä voi tulla siinä niinku tehdessä. Mitä oli yllätys? Ja sit tää on ja Mikael kävi mun luona ja sanoi, että hitto, että tossa tulee kutsukortti työ ja tota, näin nää etenee. Tossa oli koko paletti. Idean että tarvitaan ne vastakkain niin, että ne tota, leimautuu, mutta eri järjestyksessä, että ne on maalattu niin suurin piirtein 3-4 viikon aikana. Että se väriväkin ei ole symmetrisesti, mutta kumminkin ne on syntyneet symmetrisesti. Ja mun ajatus on, että mitä mä oon saanut Berliinistä, että on kaksi jokaista asiaa. On opera, kaksi molemmilla länsi- että itäpuolella on tota, klassisia balletteja ja sitten on teattereita molemmin puolin. Ja kaupungin ulkomuoto on just se, että se on, niitä on kaksi. Ja kun on kaksi, niin ei ole originaalia, vaan on kaksi eri variaatiota. Ja tämä on nyt yksi asia, mikä minua on askarrettu pidempään. Tällaisia asioita on ne, mitkä